Tervetuloa jälleen Ryhämunaposton kilpailun pariin. Tää on nimittäin ensimmäinen kilpailu, jonka te tuutte oikeasti näkemään, koska ikävä kyllä Australian kilpailua ei voitu YouTubeen julkaista tiedoston käsittelysyistä, mutta niin, eipä me siitä murehdita, vaan mennään tähän kilpailuun mukaan katsomaan nyt, että miten Kiinassa käy. Ja tässä on tosiaankin lähtöjärjestys Rokkipaalulla, Sebastian Steiner 2 ja toinen Viperi perässä, Stefano Rossi Salkku Racing tässä, sitten Oscar Jippes hienosti 6, sitten tulee Iipu GP, myös ihan hyvät suoritukset, Kääre ehkä vähän, Robinson, Bronton, Gonzales vähän pettymyksenä viimeiset 4, mutta pakkohan jonkun nekin sieltä on ottaa, joten vaan katsotaanpa tää kilpailu nyt ja nähdään sitten, että miten menee. X-Rock näyttäisi luotsavaa joukkoa ainakin ykkösmutkaan asti. Stumbler X haastaa tässä Steineria vähän. Saataisiko parempaa kuvakulmaa, ottaa vähän osumaakin ilmeisesti. Rossi, Salkkunen, Jippes. Tää sijoitukset ei juuri muuttunut. Takaporukassa ehkä vähän tulee muutoksia. Katsotaan, hän on saanut Salkkureisingit saanut perään, mutta X-Rock ja Steiner karkas ja muusta porukasta. Ippurittaa ohittaa Jippestä. Todella upea ohitus ulkokautta. Oli kyllä varmaan kauden tyylikkäin ohitus, mitä mä oon tähän mennessä nähnyt. Iipulta todella hieno ohitus ja noussut jo 2 sijaa tässä kilpailun alussa. Loistostartti kyllä Iipulla. Ja Salkkunen on ottanut 3. sijan Stumbler X:ltä, mutta sieltä tulee muuten hieno vääntö kyllä. Kumpi vie tämän? Kyllä se Stumbler on ihan rinnan Salkkusen kanssa. Steineriäkin lähestytään ja Kattokaa tätä taistelua. Kumpi antaa periksi? Stumbler X aikasakon osuu Salkkuseen. Sitten se menee ulos radalta. Crossi osuu Stumbler X:ään. Ja siellä on kyllä kaaosta käynnissä jälleen kylvetty. Nyt Rossi ohittaa Stumbler X:n. Ja niin näyttäisi tekevän myös Oscar Jippes. Aivan karmea startti jälleen Viperi-kuljettajalle. Tää kausi ei ole kohdallut hyvin. Yrittää kuitenkin haastaa Jippesiltä paikan takaisin. Ja siinä näyttää myös onnistuvan. Ja sitten vielä Rossiakin kohtaa hyökkää. Ei ihan pääse ohi. Tai pieni osumakin ehkä tulla. Katsotaan onnistuuko nousemaan vielä takaisin, mutta X-Rock ja Steineri on karanneet jo aivan täysin omiin ulottuvuuksiinsa. Brontonille 5 sekuntia osumasta Käärien kanssa. Vai olisiko ollut Robinsoni? Ei sitä tarina kerro, mutta ainakin näyttää siltä, että joku oli tästä varikolle menossa. Ei ilmeisesti ollutkaan. Brontonilla pysyy siis aika vaikeana tää. Sitralle 5 sekuntia. Hänkin on ottanut ilmeisesti osumaa. Luulenpa, että Gonzalesin tai ehkä Iipun kanssa. Se on kyllä aika paha, jos ottaa 5 sekuntia siitä, että kolaroi omaan tallikaveriin. Ja siellä on nyt kolari. Jippes osunut Iippuun. Iippu on seinässä jälleen kerran. Tuntuu, että hän löytää näitä muureja koko ajan. Ja nyt se on Jippes, joka aiheutti tämän kolarin. 5 sekuntia on lätkitty jo vähän joka suuntaan tässä näin. Ja kärkinelikko sen kun porskuttaa vaan täällä vailla huolen häivää. Kaikilla semmoset noin 2 sekunnin erot. Ja nyt ottaa Gonzalesikin vielä sakkoa siitä samasta porukasta. Ilmeisesti osunut samassa porukassa sitten johonkin. Steineri tulee varikolle mediumilla ennen X-Rockia, joka otti softit ensimmäiseksi. Tää on todella erikoinen. Miten Steineri no aikaisin tuli? Mä oon aika varma, että tässä haetaan undercuttia. Siellä on nyt varikoilla ihan kaikki. Sieltä tulee Stumbler X nousi 3, Rossi nousi 2, Citra on 4. Nää sekoittaa nämä strategiat ja nämä aikasakot todella paljon tätä pakkaa. Tässä ei tiedä kuka tämän vie. X-Rockinkin strategia voi ehkä olla vähän vaarallinen. Steiner aika varmasti hakee undercutteja tällä hetkellä X-Rockista. Se on paljon helpompi puolustaa kuin hyökätä. Ja siellä Steineri muuten nousee sijoja ja virtuaalinen turvautus. Salkkunen on ulkona! Salkkunen on kilpailusta ulkona. Siellä on ilmeisesti ajanut seinää, koska tässä ei lähistöllä ollut ketään muuta. Jälleen yksi dramaattinen käänne. Se on kauden ensimmäinen keskeytys Salkkuselle, joka oli niin loistavassa vireessä, taisteli podiumista.
Ja kattokaa muuten, täällä virtuaalista turvautusta ehtii ehkä hyötymään Rossi Stumbrax mahdollisesti. Ei kyllä välttämättä, koska se nyt loppuu tässä. Mutta X-Rock ottaa tästä ison hyödyn. Tää voi oikeasti puolustaa X-Rockin voittomahdollisuuksia aika paljon. Katsotaanpa, missä Steineri menee. Steineri on vasta täällä päin. Ei millään ehdi ennen X-Rockia. X-Rock ottaa loistohyödyn tosta. Siellä on Rossi, Stumbrax. Tästä voi olla mielenkiintoista, miten heille käy. Sitrahan tällä hetkellä noussut 2, mutta hänellä tosiaankin vanha setti. Steineri on nyt 3. ja jäi itse asiassa kauemmas X-Rockista. Eli X-Rockin strategia toimi kuitenkin, koska en mä nyt usko, että he tiesi, että täältä mitään turvautua tulee, mutta melkoinen tuuri. Iippu on pudonnut, mutta nyt just ohitti Gonzalesin. Ja siellä on muuten osumaakin, kun tuli näitä ohitustilanteita. Ja Gonzalesi ajaa ruoholle. Täällä on koko ajan keltaista lippua ja kaaosta. Nyt on Iipulla jälleen uusi sakko, ja tämähän on todella epäonnista kyllä ollut. Muistahan, että viime vuodeltakin pidettiin Gridin epäonnisimpana kuskina. Steineri on ohittanut muuten Sitran juuri. Täällä nyt taistelee nämä SR Juniorsit, mutta toinen näistä on siipirikko. Päätylevy on ilmeisesti poissa. Näin ainakin televisiokuvasta nähdään. Tai se mikä oli Australiassakin, niin sade. Se muutti pakkaa myös siellä. Joten en menisi vielä vannomaan mitään. Koska tää näyttää vähän pilviseltä tää sää. Tästä voi pian sade kehkeytyä. Näyttää oikeasti mun mielestä toden teolla siltä, että sade voisi alkaa. Ja se voi muuttaa. Kuka reagoi ensimmäisenä, se voi saada hyödyn tai myös hävitä. Eipä sitä tiedä. Mutta sade alkaa näyttää jo todella todennäköiseltä tässä vaiheessa. Koska kattokaa kuinka paljon tää on pilvistynyt tää maisema tässä kilpailuaikana. Me aloitettiin melkein täysin aurinkoisesta. Ja nyt me ollaan tämmössä jo aika synkässä, että kohta varmaan pisarat tippuu radalle. Et sadepilvet on kyllä nähtävissä selvästi. Steineri jää X-Rockista kyllä niin paljon, että nyt tarvitaan jo jotain niinku ihmeratkaisua. Ja se onko se varikolle meneminen. Jos sieltä lähtee nyt Interit, niin se saattaa olla tämän kisan ratkaiseva päätös. Softeilla jatketaan, eli ei siellä vielä sateeseen uskota. X-Rockin varikkoporukka varmaan tanssii tällä hetkellä sadetanssia tuolla. Nimittäin jos alkaisi vielä sataa, niin se olisi viimeinen niitti Steinerin kilpailulle, jolloin X-Rock ei olisi oikeastaan enää minkäänlaisissa ongelmissa. Häntä ei näytä haastavan oikeastaan enää mikään eikä kukaan, ja hän näyttää ottavan. Hänen taitaa olla vieläkin se ennätys voimassa ylivoimaisemmasta kisavoitosta, mikä oli silloin Kiinassa viime vuonna, niin näyttää toistavan saman tempun tänäkin vuonna. Gonzales tulee varikolle. Millaista senttiä sieltä laitetaan? Softia laitetaan sielläkin. Loppuun asti olisi tarkoitus varmaan näillä mennä. Ja siellä on virtuaalinen turva-auto. Stumbrax ulkona kisasta. Oi. Siellä auto on ihan liekeissä kyllä nyt. Ajanut ilmeisesti taas todella pahan kolarin. Ja hänen kausi jatkuu yhä pisteettömänä. Tää on hurjaa. Voiko Jippes ottaa tästä podiumin nyt? Onko se mahdollista? Se on virtuaalinen turva-auto, eli se loppuu pian. Kyllä se Steineri sieltä taitaa sijoituksen nostaa, mutta on se kyllä hurja tapa kyllä päättää kilpailu. Tommosessa kohtaa, kun olisi ollut podiumin enää edessä. No ei voi mitään, täytyy vaan katsoa tuleviin kisoihin. Ja jos Steineri saisi pidetty tiimin pystyssä, niin se olisi hyvä juttu Vipedille. Koska tällä hetkellä nousi 3. tosta Iipun ja Jippesin ohi. Ja nyt Iippu ottaa jälleen 5 sekuntia. Hän on ottanut jo 15 sekuntia aikasakkoa tässä kisassa. Hänen kilpailunsa taitaa olla kyllä jo aika lailla ohi. Mutta Rossi on muuten saavuttanut X-Rockia aika paljon. No ei ihmekään, jos X-Rock on varikolla. Kävi sitten kuitenkin hakemassa yhden softisetin. Joten tästä voi tulla mielenkiintoista. X-Rock on tulossa nyt varikolta ulos. Steineri tulee suoraan eteen. Aika paljonkin menee edelle. Tästä voi tulla mielenkiintoinen vääntö kyllä nyt. X-Rockilla on 3 kierrosta tuoreempi rengas ja se on todella iso hyöty. Steinerin pitää nyt vaan ottaa tästä renkaasta kaikki irti, mitä se vaan pystyy ja yrittää päästä mahdollisimman kauas. Rossilla nyt ei juurikaan toivoa tässä ole, ellei se sade tule. Mutta jos sade tulee, niin Rossi voi voittaa tämän kilpailun.
Siitä ei varmasti olisi ongelmaa. Siellä on muuten aika kova taistelu Iipun ja Sitran välillä, joka päättyykin siihen, että Iipu on seinässä. Aivan katastrofaalinen kilpailu Iipulla. 15 sekuntia sakkoa ja vielä kolari ulos radalta. Brontoni nousee nyt 5. Aivan järisyttävän hirveä kilpailu Iipulla tällä hetkellä. On häneltä nähty paljon epäonnea, mutta kyllä on tämä ihan täysin uutta luokkaa. Oi. Kyllä nyt Iippu kärsii. Ja siellä on muuten jo sijoitukset vaihtunut. X-Rocki meni ihan ryminällä ohi Steineristä ja jahtaa jo nyt jo Rossia. Ohittaa luultavasti jo tällä kierroksella. Onpa dramatiikkaa. Ja nyt on Jippeskin noussut jo taas 6. Kääriän kyllä ihan pinnan alla täällä. Ei kyllä hän kävi muuta varikolla. Taisi sitten. Niin, eihän se huono idea ollut. Nyt X-Rocki ohitti myös Rossin ja nousi kilpailuskärkeen Gonzalesille 5 sekuntia osumasta tallikaverin kanssa, joka on aika julma asia saada tallikaverin osumasta aikasakkoa. Steineri tulee taas varikolle. Onpa mielenkiintoinen siirto. Nyt menee täpärälle. Voiko Jippesi nousta tästä nyt ohi? Tää oli kyllä aivan typerä päätös kyllä tehdä Steineriltä tällainen. Ja voi nyt, kattokaa tätä. Oskar Jippes on tulossa ohi. Pystyykö hän ajamaan podiumille? Pystyykö Oskar Jippes ottamaan tästä podiumin? Tästä voi olla todella mielenkiintoinen jännitysnäytelmä. Mikä tää Viperin ratkaisu oikein oli? He olisi voittanut Rossin ihan helposti. Eihän ne olisi tarvinnut tulla mitään varikolle. Tää on yksi kyseenalaisimmista varikostopäästä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja nyt hän jahtaa Jippesiä. Pystyykö Jippes oikeasti pitämään ton paikkansa? No ei ilmeisesti pysty. Se tuli aika nopeasti selväksi. Mutta jos Steineri aikoo saada Rossin kiinni, niin nyt on ajettava sitten kaasupohjassa. Jos tää olisi tehty aikaisemmin tää siirto, niin he olisi voinut ehkä haastaa jopa X-Rockia vielä edes jonkun verran. Kyllähän Rossista nyt ohi pääsee, se on tässä vaiheessa selvä. Varmaan samassa kohtaa kuin äsken pääsivät Jippesistä. Jippesistä tulikin muuten mieleen, että eikö sekin tässä aika samassa porukassa roiku? Mitä jos sieltä mahtaa Jippesikin tulla vielä Rossista ohi? Se voi olla muuten se podiumi vielä, jos Jippes jaksaa nyt painaa täällä. Jippesi voi tosiaan ottaa vielä Rossin kiinni ja pudottaa 4. Ura ensimmäinen podium toisessa kilpailussa. Ois se ihan mukavan näköistä siellä CV:ssä, vaikka tää 4. näyttää nyt jo todella hyvältä. Voiko Jippes tehdä sen? Nyt on lähdössä ohitusyritys. Tulee ohi Stefano Rossista ja on podiumilla tällä hetkellä, eikä näytä sieltä putoavankaan. Aivan mieletöntä. Tuleeko vielä Robinsonikin Rossista ohi? Hän on noussut myös ihan loistavasti tuolta pohjista. Jippes on ajamassa nyt podiumia itselleen tällä hetkellä ja Steineri taas yrittää napata tuota nopeamman kierroksen. Tähän asti näyttää onnistuvankin aika hyvin. X-Rocki on nyt jo maalissa, kilpailu on hänen nimissään. Mutta entä sitten Robinson? Pääseekö hänkin vielä Rossista ohi ja ottaa jälleen toisen 4. Näin näyttää käyvän. Rossin taktiikka ja mennä noilla maaliin kostautuu aika pahasti. Ja hän nyt saa sitten miettiä sitä tuolla 5. ja Steineri ottaa nopeamman kierroksen ylivoimaisesti tuossa lopussa. Mutta kattokaa tätä. Sieltä tulee uusi podiumsankari, Oskar Jippes. Tätä ei odotettu, mutta kyllä sitä nyt juhlitaan ihan huolella. Podium Viperin junioritiimille. Onhan se aika sensaatiomainen juttu. Ja se on Robinson, jopa Kääriä meni Rossista ohi. Rossilla on renkaat hajonnut, hän nilkuttaa maaliin 6. Aivan järkyttävä sulaminen. Viimeisellä kierroksella 3 sijoitusta alaspäin. Aivan järkyttävä sulaminen. Salkku Racing on jäänyt tänään aivan pussiin. Ja jää lopulta 6. ihan älyttömän kauas. Ja meinaa muuten Brontton ajaa seinäänkin vielä viimeisessä mutkassa, kun vähän aggressiivisesti tulee. 10. sija ei ollut se mitä haettiin, varsinkin kun kaveri on podiumilla.
Max Rocky Steiner, tuttu kaksikko, heidän mestaruustaistelunsa on tällä hetkellä tasapelissä, mutta Oskar Jippes yllätti tänään suuresti ja otti podiumin jo toisessa kilpailussa. Ei voi muuta sanoa kuin, että upeata työtä. Me nähdään sitten Japanin osakilpailussa seuraavaksi, joten kiitän teitä kaikkia seurasta. Nähdään sitten myöhemmin. Katsotaan mitä Japanin osakilpailulta tullessaan. Se on moro.